minullakin on etuoikeus täällä silloin tällöin käydä, kun sattuneesta syystä kaksi näitä lasten perhettä asuu täällä Kuopiossa. Ja olen vähän jo alkanut ymmärtämään kuopiolaisia ja savolaisia. Erittäin hyvää väkeä, kun itse olen jyväskyläläinen ja me jyväskyläläiset emme ole mitään heimoa kuulemma. Me puhumme niin kuin sellaista kieltä, jota ei voida integroida mihinkään heimoon, ja me puhumme suomen kieltä kuulemma. No, siitäkin on oma tarinansa, että alun perin savo piti tulla suomen äidin kieleksi. Olkaa onnellisia. No niin, tämä kokous on vähän erikoinen siinä mielessä, että nyt tämä on ehkä 45. kokous tämän kuluneen työtalven aikana meillä Ullan kanssa, mutta täällä on nyt aika lailla sillä tavalla erikoinen tämä kokous. Ensinnäkin tämä seurakunta on minulle erittäin tärkeä. Siinä mielessä, että olen tämän seurakunnan elämää saanut seurata vähän tuon Markun kautta, ihan alusta lähtien ja Tuomon ja Reijon kautta ja näiden ystävien kautta. Olen aina kuullut täältä uutisia ja sitten vähän konsultoinutkin jossakin vaiheessa, aina keskusteltu pitkiä keskusteluja. Ja sitten toinen asia on tietysti se, että kun täällä on sukulaisia niin paljon, niin se asettaa minulle aina niin kuin rimaa korkeammalle. Mutta tuo laulu tuosta ruoasta ja särkymisestä oli sellainen murtava, hyvä laulu. Kiitos siitä. Ja on mahtavaa kokea tänä päivänä tällaista Jumalan hengen läsnäoloa. Voitaisiko ihan niin kuin rohkeasti sanoa, että pyhä henki on täällä tänään? Halleluja! Menemme sillä tavalla eteenpäin, että tuon tässä terveisiä. Myöskin olen syyllinen siihen, että Mikko Jokisaari on hallituksen puheenjohtaja. Ilman teidän lupaa sanoin Mikolle, että sinä olet seuraava puheenjohtaja. Sitten en halua täältä eläkepäiltä millään tavalla vaikuttaa talon operatiiviseen työhön, mutta jollakin tavalla vaan koin, että nyt on aika sillä tavalla Mikon ottaa vastuuta. Ja te lähditte sitten mukaan siihen ja kiitos siitä. Hallituksen puheenjohtajan tehtävä ei ole mikään vähäinen. Tällaisessa 60 vuotta vanhassa lähetysyhdistyksessä, järjestössä, kun avainmedia on. Avainmediahan muodostuu kahdesta helluntaiherätyksen vanhasta perinteisestä lähetysliikkeestä, avainsanomasta, joka syntyi 1975, kun avainsanomalehti alkoi ilmestymään kertomaan asioista silloisesta Neuvostoliitosta Suomen kristityille, rukousaiheeksi. Elettiin todella tätä pimeää kommunismin ja ateismin aikaa. Ja sitten toinen lähetysyhdistys, Hyvän Sanoman Radio TV, joka aloitti jo toimintansa 1955 keväällä sähköisellä menetelmällä, eli radio, IPRA-radio syntyi silloin yhdessä Ruotsin helluntaaliikkeen kanssa, jonka perustaja Leevi Petrus innosti suomalaisia helluntai-pioneereja perustamaan radiotyön. Ja se johtuu taas siitä, että Suomeen tuli radiovastaanottimet ja Jumala näki, että suomalaiset tulee evankelioida radion kautta ja näin työ alkoi sitten edetä. Eli näistä kahdesta järjestöstä sitten 2004 syntyi avainmedia. Fuusioitui nämä kaksi yhdistystä. Me olimme tehneet jo pitkään yhteistä työtä kirjallisuuden ja sähköisten viestimien kautta, mutta näin sitten voimat yhdistettiin. Ja tänä päivänä, jos ajatellaan tätä historiaa, niin siellä on monta tällaista ikään kuin maailman politiikkaan, maailman talouteen, maailman kansojen liikehdintään liittyvää yhdistelmää. Oli tämä Itäblokin, kommunismin, ateismin blokin murtuminen 80-90-luvun taitteessa, jolloin ovet avautuivat. Sitten tuli suuri Kiina työkohteeksemme, vanha pioneerialue Kiina, jossa meidän lähetyssaarnaaja teki aina 1949 vuoteen saakka työtä, jolloin Mao Zedong perusti sitten Kiinan kommunistisen tasavallan ja lähetyssaarnaajat ajettiin pois Kiinasta. Sitten tuli tietenkin tämä muslimimaailman, erityisesti sen arabian kielisen osan avautuminen. Itse sain Jumalan armosta kaikki nämä asiat käydä niin kuin ihan läpi, olla mukana siinä kaikella tavalla ja Jumala johdatti ja auttoi meitä. Ja suomalaiset seurakunnat lähtivät rukoilemaan,
lähtivät taloudelliseen lähettämiseen ja tukemiseen. Ja kyllä suomalaiset kristityt ovat tehneet valtavan työn tässä maassa, tässä kaupungissa, tässä kaupungin osassa, mutta myöskin aina maailman ääriin saakka. Nämä jaksot ovat olleet hyvin mielenkiintoisia. Ne ovat oikeastaan sellaisia apostolisia jaksoja, ikään kuin apostolien tekoja uudelleen tai jatkokirjoitettaisiin tällä tavalla Jumala sanaa menestyy. Kun Jeesus sanoi, että tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan ihan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu, niin me elämme, meidän silmämme näkevät nyt tätä vaihetta, kun kaikille kansoille näillä nykyviestimillä, satelliittitekniikan, mobiilitekniikan kautta julistetaan evankeliumia. Ajatelkaa, että 24 tuntia joka vuorokausi evankeliumia julistetaan erityisesti niihin maihin, niiden kieliryhmien keskelle, jossa tämä ääretön viha, aivan ennennäkemätön terrori, hirvittävyydet tapahtuvat, johonka länsi satsaa miljardeja dollareita sammuttaakseen jotenkuten tätä vihaa ja katkeruutta ja kostoa. Ajatelkaa, että sinne Jumalan evankeliumi suuntautuu nyt kaikkein voimakkaammin näillä avainmedian välineillä. Te olette rukoilleet, te olette lähettäneet, teidän hedelmää tämä kaikki on, kiitos Jumalalle siitä. Älkää nyt kukaan vain ajatelko, että onpa nyt hienoa, kun jotkut Joukorajalla taikka Mikko Jokisaari tai Niilo Näri tekee näin. Ei, vaan me kaikki olemme nyt tässä. Kaikkia meitä tarvitaan yksinkertaisesti. Se on se Jumalan seurakunnan idea, että kaikki, jokainen on Jumalalle tarpeen ja Jumalan ihminen tässä työssä. Ottakaa nämä kiitokset sillä tavalla. Ajattelin tuossa penkissä kuunnella näitä lauluja, että haluan sanoa oikein sen teille, sisaret ja velit, että ottakaa nämä kiitokset nyt sillä tavalla vastaan, että ne rohkaisee teitä tämän paikkakunnan evankeliumistyössä. Että se sama Jumala, sama Pyhä Henki, joka tekee näissä maissa, niin Kiinassa, Venäjällä, muslimimaailmassa, niin valtavaa sadonkorjuutyötä. Sama Jumala on teidän keskelläni täällä Kuopiossa, teillä täällä Petosen alueella, jos te työtä teette. No niin, tällä hetkellä jos kysyt minulta, että mikä on herätyksen salaisuus? Minä kerron sen nyt sinulle. Kuuntelepa tarkkaan. Se näissä maissa, Kiinassa, Pohjois-Afrikassa, Lähi-idässä, Intiassa, Arabian niemimaalla, sen herätyksen salaisuus on se sama kuin täällä Kuopiossa, kun seurakunnat alkoivat syntymään. Arkitodistaminen Herrasta. Nimittäin Jumalan Pyhä Henki antaa voiman, kun me todistamme Jeesuksesta, eikö niin? Se on myöskin tämän Petosen työalueen herätyksen salaisuus. Te olette sitä jo totta kai kokeneet, mutta yllytän teitä Jeesuksen nimessä todistamaan Jeesuksesta. Älkää nyt hyvänen aika oottako ensin sitä humausta. En lähde todistamaan ennen kuin tulee humaus. Minä odotan humausta. Näin me monta kertaa ajattelemme. No tätäkin tapahtuu, kiitos Jumalalle. Mutta kun me alamme todistamaan Jeesuksesta, Pyhä Henki antaa voiman siihen. Eli ensin se uskon askel aina, eikö totta? Eikä se, että ensin jotenkin vaan Jumala alkaa, joku tuo salkussa on herätystä ja niin edelleen, niin kuin me joskus leikillisesti sanomme. Näin se toimii kaikkialla maailmassa. Näin nämä seurakunnat ovat syntyneet meidän maahamme ja siitä me kiitämme Jumalaa. Mutta ennen kuin luen Raamattua, niin haluan kuitenkin teille kertoa nyt tästä muslimimaailman herätyksestä. Nythän tämä herätys on tullut tänne meille myöskin sillä tavalla, että maahanmuuttajia on tuhansia ja tuhansia tässä maassa. Jatkuvasti kuulen uutisia, että heille jaetaan Jumalan sanaa, kirjallisuutta. Ja jatkuvasti heitä tulee uskoon, jatkuvasti heitä kastetaan tässä maassa. Se on kiitos Jumalalle. Mutta näissä maissa, johon ei voida lähettää lähetyssaarnaajia, ei kehitysyhteistyön tekijöitä, ei aktioryhmiä ja niin edelleen, niin tämä nykytekniikka todella painaa evankeliumia joka minuutti näihin maihin. Ja sisaret ja veljet, on se jotenkin niin uskon henkistä kuulla ja saada tämä palaute, mitä nämä ihmiset kertovat.
Joka vuorokausi saamme satoja satoja yhteydenottoja tekstiviesteillä, sähköposteilla, puhelinsoitoilla, netin kautta näiltä ihmisiltä, jotka ovat katselleet avainmedian TV-ohjelmia, kuunnelleet radiota, käyneet meidän nettisivujen keskusteluhuoneissa ja niin edelleen, jotka kertovat, että hyvänen aika, tämän tekniikan kautta minun korvani, minun silmäni kokivat sen, mitä olen odottanut lähes koko tietoisen elämäni ajan. Ajatelkaa, kuinka evankeliumissa on Jumalan voima, kuinka evankeliumi edelleen toimii ihan niin kuin alkuseurakunnankin aikana. On se ihmeellistä, eikö totta? Ja sadat ihmiset joka viikko antavat elämänsä Jeesukselle. Rukoilevat syntisen rukouksen ohjelmien päätteeksi ja sanovat, että Jumala puhdisti minun sydämeni islamista, omista synneistäni ja niin edelleen. Jatkuvasti syntyy uusia seurakuntia Syyriaan, Irakiin, Afganistaniin, Pohjois-Afrikan maihin, Israelin ympärillä olevien kansojen keskelle, Israelin sisällä olevien arabia puhuvien keskelle ja niin edelleen. Palestiinalaisille alueille syntyy pieniä uskovien ryhmiä tämän työn kautta. Tämän tekee siis Jumalan pyhä henki tänä päivänä meidän silmien edessä. Me emme ole unohtaneet tietenkään Kiinaa, sillä tämä avainmedian työ, tämä niin kuin kiinalaiset sanovat aina, tätä työtä takaisin Jerusalemiin työksi. Eli evankeliumi lähti Jerusalemista liikkeelle 2000 vuotta sitten. Se on kiertänyt maapalloa. Se on nyt siellä Aasiassa, niin kuin he sanovat, heidän alueellaan, maassaan, voima evankeliumina, ihme herätyksenä, niin kuin olette kuulleet ja lukeneet meneillään. Kun lähetyssaarnaa todella ajettiin maasta 49 pois, siellä laskettiin Kiinassa olevan noin 1 000 000 uudesti syntynyttä kristittyä. Ja Mao Tse-tung tullessaan valtaan sanoi, että Jumala tulee kuolemaan Kiinassa yksinkertaisesti. Hän kitkee kaiken uskonnon pois. Mutta me aloimme sitten 80-luvun jälkeen kuulla, kun hirvittävät vainot oli Kiinassa. Marttyyrius oli arkipäivä, raamatut poltettiin, kaikki kirkot ja rukoushuoneet tuhottiin. Niin me aloimme kuulla, että Jumala elää Kiinassa ainutlaatuisen voimallista Pyhän Hengen kautta tapahtuvaa elämää. Ja tänä päivänä, ajatelkaa, Kiinan seurakunnassa on ehkä 130 miljoonaa uudesti syntynyttä kristittyä. Kiina on edelleen ateistinen kommunistinen järjestelmä, joka vainoo seurakuntaa. Niin kiinalaiset ovat lähteneet nyt evankelioimaan näitä arabimaita tässä takaisin Jerusalemin liikkeessä. Ja tämä meidän mediatyö nyt yhdistyy näissä maissa sitten näiden kiinalaisten, kun sinne ei yksinkertaisesti voida läntistä ihmistä lähettää näihin ääri-islamilaisiin maihin. Kiinalaiset ovat menneet sinne siirtotyöläisinä, opiskelijoina ja niin edelleen ammattiensa varjolla ja perustavat seurakuntia ja yhdistävät tämän medialähetystyön siihen työhön, mitä he tekevät siellä jalkautuneena ihmisten keskuudessa. Jeesus tulee äärettömän pian. Kaikki tämä vain kertoo siitä, että pian tulee se loppu. Pian on julistettu evankeliumi loppuun ja päätökseen. Ja sisaret ja veljet, nyt vielä haluan sanoa teille sen samaa, minkä tuossa alussa, että me kaikki olemme tässä mukana. Eikö ole ihmeellistä? Vaikka kuinka tuntuisit sitä särkyneen ruon elämää ja tuntemuksia, niin sinä olet tässä mukana. Ja kun itsekin tässä nyt 30-40 vuotta olen saanut olla mukana, niin voin vakuuttaa, että tänä päivänä elämän kaikkein ihmeellisintä aikaa tässä sadonkorjuutyössä. Pyhä Henki, Jumalan sana vaikuttaa. Evankeliumissa on valtava jumalallinen voima. Oletteko te nyt sitten vakuuttuneita, että olette tässä työssä mukana kaikki? Jokainen voi rukoilla. Jokainen voi vähän nyökäyttää päätäänkin, että olen mukaan. Aamen. Kiitos Jumala. Tuolla Ullan kirjapöydällä on tätä 40 vuotta ilmestynyttä avainmedialehteä. Se on aivan ilmainen, ollut koko olemassaolonsa ajan ja on edelleen. Sitten siellä on hyviä, niin tilattu lehti tuolta.
hyviä kirjoja, kirjoja Ismailin lapset, joka on sellainen todistuskirja siitä, että Jumalan sanassa on voima. Täällä on ihan henkilökohtaisia todistuksia. Sitten vähän Rauli Lehtosen kanssa yhteistyönä tehty kirja, tällainen viimeinen kamassi, joka kertoo Venäjän kansoista. Venäjällähän me teemme edelleen paljon työtä ja tuemme seurakuntia perustamaan uusia seurakuntia. Kiitos Jumalalle. Painetaan päät rukoukseen hetkeksi. Kiitos Herra sinulle siitä, että sinä olet kuullut nämä rukoukset, jotka on rukoiltu tässä laulujen lomassa. Sinä olet ottanut ne vastaan ja siunat maailman kansoja, siunat tätä Petosen työtä, siunat maatamme ja kansaamme. Ja Herra, annat sinun sanallesi voimallisen jumalallisen auktoriteetin vaikutuksen niin, että sana saavuttaa ihmisiä lähellä ja kaukana. Kiitos Herra, että saamme omalla äidinkielämme myöskin lukea Raamattua tänään. Amen. Minun laskeutuu sellainen spesiaaliteksti ihan teitä varten. Me sanan julistajathan pystymme pyörittämään paria kolmea tekstiä, jos menemme seurakunnasta toiseen. No, Jumala antaa siihen aina rakennusaineita. Vaimoni sanoi, että minä en kuulemma pidä koskaan samanlaista saarnaa. No, se vähän johtuu siitä tästä minun ehkä tällaisesta verbaalisuudesta ja mielikuvituksestakin, että en osaakaan varmaan pitää samanlaisia saarnoja, kun minulla on sellaisia vaikeuksia tuolla EU-maissa, kun olen vuosikymmeniä käynyt erityisesti tuolla Valko-Venäjällä Minskissä, jossa on sellainen 5000 hengen helluntaiseurakunta siinä pääkaupungissa, niin siinä on kolme kokousta sunnuntaisin, ja se 2000 sali on aina täynnä, kolme kertaa sunnuntaina. Ja sitten siellä sanotaan aina minulle, että muista Jouko, että sinun pitää lähes sanasta sanaan sama saarna kolme kertaa. Ja saarna kestää siellä 1,5 tuntia. Niin te ymmärrätte, että kun ne ei tykkää paperisaarnoista yhtään tietenkään, eikä minäkään, niin sitten kun me yritämme pitää saman saarna kolme kertaa 1,5 tuntia, niin se on aika rankka paikka. No, se johtuu siitä, että nämä seurakuntalaiset vertailee sitten, mitä olen kello 11 kuullut, mitä kello 15 ja mitä kello 18. Ja nämä ihmiset keskustelee keskenään ja menepä sitten puhumaan kello 11 saarnan ja sitten kello 14 vähän eri tavalla. Niin siinähän syntyy seurakunnallinen riita tietenkin, se on ihan selvä asia. Mutta tänään olen saanut siis tämmöisen spesiaalisaarnan teitä varten. Ja lähtökohdaksi luemme Matteuksen 7. luvun jakesta 7 Jeesuksen sanoja. Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Vai kuka teistä antaisi pojalleen kiven, kun hän pyytää leipää? Tai käärmeen, kun hän pyytää kalaa. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon enemmän teidän taivaallinen isänne antaa hyvää niille, jotka sitä häneltä anovat. Eli tämä teema on anominen. Raamattuhan lupaa meille jatkuvasti halki Raamatun, Vanhan ja Uuden testamentin puolella, Jumalan lähestymisen oikeuden, eikö niin? Me voimme lähestyä Jumalaa. Jopa ihminen, joka ei ole vielä Jumalan yhteydessä, Raamattu kehottaa häntä lähestymään Jumalaa. Ja me, jotka olemme kristittyjä, olemme tulleet uskoon, uudesti syntyneet Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kautta, niin kuin on opetettu, meillä on myöskin tämä Jumalan lähestymisen oikeus. Ja oikeastaan jotkut ovat sitä mieltä, että se on jopa etuoikeus. Eli tällainen lahja, jonka Jumala on ihmiselle antanut. Ja siihen liittyy myöskin tämä, että me saamme pyytää Jumalalta erilaisia asioita. Ja nyt haluaisin kiinnittää itseni ja sinun kuulijani huomion siihen, että mitä me pyydämme Jumalalta. Haluaisin otsikoida ikään kuin kahteen jakoon tämän asian. Me voimme pyytää Jumalalta tietenkin maallisia, johonka liittyy meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme tarpeet. Eikö niin?
tässähän puhuttiin, ja oikeastaan kaikki nämä vuorisaarna tekstit Raamatun evankeliumeissa, ne kiinnittyvät tähän Jumalan huolenpitoon. Kuinka Jumala pitää huolen paremmin, tai kun Jumala huolehtii linnut ja luonnon ja kaiken tämän, niin totta kai Jumala huolehtii myöskin luomansa ihmisen tarpeista. Eli on hyvä huomioida, että se ei ole millään tavalla poissuljettua anoa Jumalalta ihan jotakin hyvinkin pientä ajallista ihmisen hengen, sielun ja ruumiin tarpeisiin liittyvää asiaa. Se on ihan oikein. Mutta sitten me voimme Jumalalta, tämä toinen otsikko on se, että meidän tulee anoa Jumalalta taivaallisia asioita, eikö totta? Taivaallisia, johon liittyy sitten tämä meidän uusi luomus Kristuksessa. Tämä sisäinen Jumalan valtakunta, jonka olemme saaneet uudesti syntymistä. Oikeastaan voidaan vähän tarkentaa tätä asiaa, että meillä on vielä paljon lisää tässä asiassa siinä mielessä luomistyön pohjalta. Kappale taivasta, kappale Jumalaa on kaikissa ihmisissä. Ja olen tässä yhteydessä rohkaissutkin seurakuntia sillä tavalla eri maissa, eri kieliryhmiä, kulttuurin keskellä elävien seurakunnissa, että evankeliointi on aika helppoa, kun ihmisessä on jo Jumala kaipuu, eikö niin? Jos sitä ei olisi ihan luomistyön perusteelta lähtien, niin työ olisi paljon hankalampaa. Mutta kun siellä on Jumala olemassa jo läsnäolollaan, puheillaan, vetovoimallaan, kaikella tällä, niin sitten mikä sieltä puuttuu on se evankeliumi, sanoma Kristuksesta. Ja ystävät, on jotenkin niin lohdullista, että missä tahansa maailmaa, minkälaisissa olosuhteissa tahansa elävä ihminen eri puolilla maailmaa, niin kun hän kuulee evankeliumin, niin se Jumala hänen sisimmässään herää. Se kaipaus saa täyttymyksensä. Nyt sisaret ja veljet, kun puhumme vähän enemmän tästä, lupasin teille ja Raamattu lupaa, että kyllä Jumala auttaa maallisissakin asioissa meitä, mutta tähdennän tänä päivänä sitä, että me anoisimme enemmän taivaallisia. Me liittäisimme näihin vuorisaarnan teksteihin sen, mikä siellä on sisällä voimallisesti sanomana, että Jumalalta me voimme pyytää hengellistä voimaa, hengellistä elämää, hengellistä armoa ja sitä murtumisen siunausta, josta me lauloimme tänä päivänä. Eli tärkeysjärjestys. Tästähän puhutaan maailmassa hyvin paljon, että asiat pitää laittaa nyt tärkeysjärjestykseen. Ja tähän liittyy myöskin, joka oikeastaan tätä tilaisuutta varten heräsi minussa voimallisena tuntona, oli se, että meidän pitäisi saada sellaista viisautta Jumalalta, jota hengellinen elämä meissä, kilvoituksessamme ja myöskin sitten seurakunnassa evankelioimisessa, joka on seurakunnan päätehtävä, niin tarvittaisi. Ja nyt kun ajatellaan, että ihan näitä hengellisiä virtauksia, mä olen muuten sitä mieltä, että meillä ei ole niinkään suuri vaara ylihengellistyä kuin alihengellistyä. Ja nyt me huomaamme ajassamme, että meillä on paljon pelkoa tästä ylihengellisyydestä. Kyllä se karsiutuu siitä pois. Raamattu sanoo, että mikä ei ole Jumalasta, se karsiutuu yksinkertaisesti meidän elämästämme, seurakunnistamme pois. Mutta kaikessa tässä me tarvitsisimme kuitenkin sen, että me ymmärtäisimme erottaa hyvän pahasta, oikean väärästä, epäraittiin raittiudesta tai raittiista hengellisestä elämästä. Ja minä löydän Raamatusta monia henkilöitä, jotka ovat ihan saman tilanteen edessä kuin me tänä päivänä, tämän ajan kristittyinä, tämän ajan vanhemmistovelinä, tämän ajan evankelistoina, sananjulistajina ja seurakuntalaisina. Ja yksi varmaan sellainen hyvin tunnettukin henkilö on tuo kuningas Daavidin poika Salomo. Hänestähän Raamattu sanoo, että kun Gibeonissa, ensimmäinen kuningaskirja 3 kertoo siitä,
kun Herra ilmestyi Salomolle yöllä unessa ja Jumala sanoi Salomolle, niin kuin Jumala sanoo meillekin, pyydä mitä tahdot, niin minä sen annan. Meidän tekstimmehän sanottu, että anokaa, niin teille annetaan. Ei tässä sanottu, että älä nyt ano sitä, älä anna tätä, älä anna tuota, vaan ano, niin sinulle annetaan. Niin Jumalan pyhä henki ohjaa meitä nyt tämän lopun ajan kristittyynä siihen suuntaan, että meidän tulisi olla tämän kaltainen kuin Raamatun henkilöt, ja tässä tapauksessa Salomo siellä Gibeonissa, kun Jumala sanoo hänelle tämän saman tekstin, jonka Jeesus tässä toisti. Pyydä mitä tahdot. Ajatelkaa, mikä riski se oli Jumalalle. Pyydä mitä tahdot. Anokaa, niin teille annetaan. Eikö se ole hirvittävä riski, kun ajattelet ihan omaa itseäsi, ja minä ajattelen ihan omaa itseäni, kuinka raadollisia me olemme näissä asioissa elämämme tilanteissa. Niin siellä sitten sanoo Jumala, että ano. Niin minä annan sen sinulle. Ensimmäinen kuningaskirja 3 kertoo tästä. Niin Salomo sanoo sen saman tunnon, minkä väitän sinun sisimmässäsi olevan tänä päivänä. Minä olen kuin pieni poika. En osaa lähteä enkä tulla. Ajatelkaa tuollainen kuningas Daavidin jälkeläinen, Israelin kuninkaaksi voideltu, niin kuin meidät on pyhä henki voidellut tähän kuninkaalliseen papistoon, pyhään heimoon, omaisuuskansaan, Pietarin kirjeen mukaan. Niin hän sanoi, että minä olen Jumala kuin pieni poika. Oletko sinä tässä samassa tilanteessa tänä päivänä? Elämäsi erilaisissa asioissa, seurakunnassasi, Jumalan valtakunnan työssä, Jumala, sinä sanot, anokaa, niin minä annan. Mutta kun minä olen kuin pieni poika, en osaa lähteä enkä tulla. Sitten tapahtuu se ihmeellinen asia, jota pidän jumalallisena ihmeenä, jumalallisena suurena työnä ja lupauksena. Kuunnakas, mitä Salomo sanoo. Hän sanoo, anna siksi palvelijallesi kuuliainen sydän, jotta voisin jakaa oikeutta kansallesi ja eroittaa hyvän paasta. No kyllä tämä nyt minunkin mielestäni aika yksinkertainen pyyntö nyt oli. Häntähän odotti Jumalan temppelin rakentaminen, eikö niin, jonneka sitten kaikkein pyhimpään vietiin liiton arkku. Sitten häntä odotti Jerusalemin kuningas Salomon temppelin rakentaminen, jotta hänen isänsä kuningas Daavid sotaisen historiansa takia ei saanut rakentaa. Ajatelkaa, häntä odotti tällaiset suuret jumalalliset tehtävät. Niin sitten hän sanoo tällaisen asian. Anna siksi palvelijallesi kuuliainen sydän. Eikö se ollut vähän tällainen paradoksi siinä mielessä, että häntä odotti suuret tehtävät, niin kuin meitäkin. Menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumia, parantakaa sairaita, ajakaa ulos riivaajia, jonka te päästätte maan päällä, se on päästetty taivaassa. Tämähän on meidän tehtävämme. Tämä jumalallisen hengellisen temppelin rakentaminen tähän maailmaan. Me olemme tämän saman asian edessä. Mitä me anomme Jumalalta? Sisaret ja veljet, tuolla Kiinan matkoillani, työreissulla, siellä savipelloilla, olen opetellut kiinalaisten kristittyjen suurten hengellisten liikkeiden johtajien, jotka johtavat 1 000 000–2 000 000. Siellä on sisaria johdossa, siellä on veljiä johdossa. Yleensä nuoria, 20–40-vuotiaita ovat nämä johtajat. Osa heistä on kulkenut jo monien vuosien vankileirivaiheet uskonsa takia. Siellä olen Jumalalle monta kertaa näissä aamurukoushetkissä, kun se kello 4 alkaa kiinalaisen kristityn työntekijän rukoushetki ja kestää sen 4 tuntia. Sitten syödään vähän höyrypullaa ja riisiä ja lähdetään evankeliomaan. Niin näissä hetkissä Jumalan pyhä henki on sanonut minulle monta kertaa, että Jouko, yksinkertaista uskosi.
Sinulla on liian paljon selityksiä. Sinulla on liian paljon ihmeiden etsimistä. Sinulla on liian paljon sellaista, mikä ikään kuin on liian kirjavaa, liian massiivista minun käsitellä sinun elämässäsi. Ja tätä olen yrittänyt oppia. En ole onnistunut vieläkään siinä. Mutta niin kuin tänä päivänä tämä Salomon elämä meille kertoo, olen kuin pieni poika. Jumala, minä olen kuin pieni poika tai tyttö. Anna palvelijallesi kuuliainen sydän. Halleluja. Tiedättekö, miten sairaita parannetaan kaikkein parhaiten? Miten ihmisiä tulee uskoon kaikkein parhaiten? Miten jumalalliset ihmeet, 9 armolahjaa toimii kaikkein parhaiten? Tätä kautta. Kuuliainen sydän. Kuuliainen sydän vie meidät Golgatalle, eikö totta? Jeesuksen veren äärelle. Mä tuolla kaavilla vien sunnuntaina oikein koin sellaisen valtavan Jumalan hengen puhuttelun saarnatessani siellä, että minun tulisi saarnaajana viedä aina kuulijat ensimmäiseksi Golgatalle. Kun me haluamme iloita, eikö totta? Sinäkin ylistyksen johtajana ja Mariana, ketä teitä täällä on Tuomoa. Me haluamme, että ilo valtaa meidät, eikö niin? Tiedättekö, miten ilo syntyy? Se syntyy Golgatalla. Ajatelkaa, että opetuslapset olivat siellä lukittujen ovien takana juutalaisten pelosta, kun Jeesus oli juuri ristiinnaulittu, heidän mestarinsa, ainoa toivonsa. Jeesus tuli ne lukittujen ovien taakse, niin Raamattu sanoi, että kun Jeesus näytti Golgatan merkit, eli kylkensä, kätensä ja jalkansa, niin opetuslapset iloitsivat nähdessään Jeesuksen. Eli tästä syntyy ilo. Ja kun me nyt haluamme, eikö totta, että jumalalliset ihmeet on meidän keskellämme, niin sisaret ja veljet, Golgata avaa sen. Niin kuin tämä on hirveän vanha sana, tämä Golgata avaa ja Golgatan kautta ja niin edelleen. Mutta käytetään nyt sitä, kun se on niin kuin selkokielinen sana, eikö totta. Meidän ei tarvitse niin kuin miettiä, että mitä otettaisiin Golgatan tilalle. Se on nimittäin sillä tavalla, että Raamattu sanoo, että sana rististä on hullutusta ja piste. Ristiä ei koskaan saada älylliselle tasolle, että meidän langennut älymme, Aadamin sukukunnan älymme, ymmärtäisi sen. Mutta Raamattu sanoo hebrealaiskirjassa hyvin sattuvasti, että uskon kautta me ymmärrämme. Uskon kautta myöskin kyllä Jumala ihan meidän ymmärrykseemmekin puu. Ja siksi on tärkeää havaita tai oikein selvästi nähdä, että kun me haluamme herätystä, kun me haluamme jumalallisia ihmeitä ja tunnustekoja, niin Golgata avaa ne ihmeellisellä tavalla. Olkoon sinun todistuksesi Golgatan lähtöistä. Olkoon sinun elämäsi Golgatan lähtöistä. Olkoon sinun paimenuutesi Golgatan lähtöistä, johtajuutesi Golgatan lähtöistä ja niin edelleen. Koska sieltä, se on se elämän lähde. Meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta, sisaret ja veljet, kuin julistaa sovitusta, julistaa Jeesuksen veren voimaa ihmisille. Tämän olen maailmalla niin monta kertaa nähnyt, missä Jumala toimii hyvinkin vaikeissa inhimillisissä olosuhteissa. Sitten Raamattu sanoo Jaakobin kirjeessä, että jolta puuttuu viisautta, niin hänellä on oikeus anoa Jumalalta, joka antaa soimaamatta sitä viisautta. Ja tässä nyt on hyvä todeta ihan kollektiivisesti tänä päivänä, että kaikiltahan meiltä puuttuu viisautta, eikö totta? Me olemme näitä pieniä poikia ja tyttöjä lähtiessämme ja tullessamme. Meiltä puuttuu viisautta, mutta me saamme anoa. Anokaa, niin teille annetaan. Jumala, anna minulle kuulijainen sydän. Ja on sanottu kirjallisuudessa, kristillisessä kirjallisuudessa, että kuuliaisen sydämen kautta avautuu tie Jumalan voimaan. Ja se pitää täysin paikkansa. Salomo sai muuten viisautta. Kun luemme näitä Salomon elämän vaiheita, niin me huomaamme, että hänellä oli viisautta. Mutta viisauden laatu oli yksinkertaista viisautta. Te muistatte nämä kahden äidin tarina, kun toiselta kuoli lapsi ja toisella oli lapsi sitten siinä ja toinen yritti saada sitä
viekkaudella ja valheella sitä lasta itselleen, niin mitä Salomo sitten teki siellä, te muistatte, kuinka hän sanoi, että tuokaa se lapsi, niin jaetaan se lapsi sitten kahden äidin kesken. Hirvittävä asia tietenkin. Mutta Salomon viisaus niin kuin ajoi sitä takaa, että se oikea äiti sai sen oman lapsensa pitää. Tällaisia tuomioita, kun kuninkaathan oli myöskin tuomareina jakamassa oikeutta silloin siihen aikaan. Siellähän kirjoitetaan Raamatussa, että koska korintolaiskirjeessä, koska Jumalan viisauden kautta maailma ei oppinut tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Ja me olemme nyt täällä, sisaret ja veljet, tämän hullutuksen valtaamana. Se armo on meitä kohdannut. Jos joku on täällä, joka ei ole tätä kokenut, niin sinä saat sen tänä päivänä kokea, koska sitä ei tarvitse odottaa. Jumalan kutsu on voimassa, Jumalan armo on voimassa, ja sinä voit rukoilla syntisen rukouksen tänä päivänä. Sitten tätä Salomon viisauttahan, muuten sisaret ja veljet, kun me olemme hengessä palavia, niin tämä maailma ymmärtää, että meillä on enemmän kuin tällä maailmalla on yhteensä. Ja tämä maailma, tämä hengellinen nöyrä, jumalallinen viisaus, Jumalan maailman kokeminen, Jumalan maailman esillä pitäminen, se on valtava, valtava vetovoima, joka vetää ihmisiä Jeesuksen yhteyteen, Jumalan seurakunnan keskellä. Tätähän sitten tämä, te muistatte tämän kuningas Saaban, joka tuli sieltä nykyisen Jemenin alueelta suurin piirtein katselemaan, ihmettelemään tätä viisautta. Ja tämä kuningas Saaba, vaikka hän oli pakana, niin hän ymmärsi, että nyt Israelissa on se, mitä hänkin tarvitsisi. Kyllä me ymmärrämme usein tästä kuningatar Saaban teksteistä, kertomuksista, me ymmärrämme monta kertaa, että hän tuli sitä rikkautta katselemaan. Kyllä sitä rikkautta tuli katselemaan. Kyllä Jumalan seurakunnan tällaista toiminnallisuutta ja näyttävyyttä totta kai tullaan katsomaan myöskin, se on yksi vetotekijä. Mutta sitten kuitenkin tämä kuningatar Saaba, joka matkusti sieltä pitkän matkan, hän oli kuullut tästä kaikesta, mitä Salomon elämässä oli tapahtunut, niin sitten Raamattu sanoo siellä ensimmäisen kuningasten kirjan 10. luvussa, että hän sanoi siellä, kun hän tuli sitten sinne kuningas Salomon luokse, niin että totta oli se puhe, jonka kuulin maassani. Hän oli kuullut. Ja monethan ajattelee, että se nyt olisi jo riittänyt, kun kuullaan ja luetaan näitä uutisia. Mutta sitten hän sanoo, mutta minä halusin omin silmin nähdä sen kaiken. Ajatelkaa tässä, kun Jumalan valtakunnan työssä me olemme ja meidän elämämme, meidän todistuksemme, meidän toimintamme, kaikki tämä. Tämähän tähtää siihen, sisaret ja veljet, että ei vain tämä asia leiju täällä ihmisten keskellä ja ihmiset toteavat, että hienoja ihmisiä, valtavaa työtä. Kyllä se tukikohta seurakunta on se niin ihmeellinen, ne hymyilee niin kauniisti ja täällä Savonkin maassa, vaikka kaikki hymyilee, niin ne hymyilee vähän kirkkaammin vielä. Kyllä sekin niin kuin tärkeää on, totta kai. Mutta sitten hän sanoi, minä halusin omin silmin nähdä. Tämä viittaa siihen hengelliseen kokemukseen, joka herää ihmisissä, kun Jumalan seurakunta on olemassa, kun Jumalan seurakunta on täynnä jumalallista viisautta. Sellainen, niin kuin Israelin kanssa sanotaan, että kun siellä Messiasta Kristusta alettiin julistamaan, niin siellä syntyy oikein kateus tätä pelastusta kohtaan. Niin samalla lailla, sisaret ja veljet, kun me tätä työtä teemme pyhässä hengessä, Golgatan voimassa, niin kuin totesimme, niin ihmisillä herää oikein sellainen kateus. Että hyvänen aika, minäkin haluan. Minä haluan enemmän tietää. Minä haluan omin silmin nähdä tämän kaiken.
Eikö me olla vähän sellaisia, että jos täällä Kuopiossakin on sellainen joku erikoinen tapaus, mikä se nyt olisi, Kuopion torilla joku tapahtuma, niin kyllä sinne me halutaan omin silmin mennä, eikö totta, katsomaan. Me olemme tällaisia uteliaita. Me on sisäänrakennettu tämmöinen uteliaisuus, jota Jumala käyttää nyt tässä tapauksessa myöskin. Ja sitten tämä kuningatar Saaba sanoo, todellakin, ei puoltakaan ollut minulle kerrottu, mitä nyt täällä kaikkea on nähtävillä. Ja tämä on, sisaret ja veljet, se anomisen huipentuma. Kun Jeesus sanoi, anokaa, niin teille annetaan. Elikkä puolet on tätä inhimillistä kaipausta, odotusta, mutta sitten kun Jumala alkaa täyttämään, halleluja, niin tulee enemmän kuin se toinen puoli meille. Ja sitten me saamme oikein väkevästi ja voimasti kokea, että mitä Jumalan taivas voi antaa meille. Muuten tässä anomisessa on myöskin sellaisia pointteja tämän nöyryyden ja tämän kuuliaisen sydämen lisäksi on se, että me pysymme Jumalan sanassa, eikö totta? Raamattu sanoo, Jeesus sanoo, jos te pysytte minussa ja minun sanassani, ja minun sanani pysyy teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja se tapahtuu. Kuuliainen sydän ensin, eikö totta? Kuuliainen sydän ei laita ehtoja Jumalalle. Niin kuin Isä meidän rukousesta lauloimme tässä jossakin laulussa jo tänään, osoittaa, että meidän tulee aina sanoa, Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Mä haluan nyt kertoa 3 rukousvastausta, jotka on pommin varmoja. Tai miten Jumala vastaa meidän rukouksimme. Kun anomme, Jumala voi sanoa, kyllä, minä annan sinulle, mitä sinä anot. Mutta Jumalalla on myöskin ei-vastaus, ootko huomannut? Oletko saanut Jumalalta ei-vastauksia? Nämä on vähän tympeitä, eikö totta? Minähän anoin, mutta en saanut. Mutta Jumala näkee, miksi hän ei sinulle antanut sitä, mitä anoi. Mutta sitten Jumalalla on hyvin mielenkiintoinen. Voisin sanoa, että me vakuuttaa nyt ihan sillä tavalla 100-prosenttisesti, että Jumalalla, me kaikki olemme nyt tässä, tämän rukousvastauksen edessä. Jumala sanoo meille, kun me anomme, ei vielä odota. Tekisi mieli ihan kysyä, mutta enpä kysy, että kuinka moni täällä odottaa jotakin Jumalalta. Kaikki me odotamme. Vähän näkee teidän silmistäkin. Muuten puhujat pystyy lukemaan aika paljon kuulijoiden silmistä. Ihan on positiivisessa mielessä, ei missään tapauksessa kielteisessä mielessä. Jumalalla on nämä 3. Kyllä, ei, odota. Ja se on ihmeellistä. Mutta kaiken pohjana on tämä, sisaret ja veljet, että me anomme taivaallisia enemmän kuin maallisia. Ja että me pysymme Herran sanassa anomisissamme. Jumala kunnioittaa omaa sanansa. Ja tässä me tarvitsemme tällaista nöyrää lapsen mieltä, lapsen uskon omaista uskoa ja luottamusta. Mä tekisin myös sulta pari kysymystä kysyä, mutta en mä nyt kysy, kun sä oot kyllä reipas poika, sä voisit vastata. Mutta nämä on just sellaisia, että ne luottaa niin kuin mitä isä ja äiti sanoo noin suurin piirtein, ja vaikka ne vähän protestoisikin, niin ne luottaa siitä huolimatta. Ja tämä on niin ihmeellinen asia, että me voimme sokeasti luottaa Jumalaa. Mutta jääköön tästä saarnasta sellainen maku, tai sellaiset pointit meidän sydämeemme ja meidän elämäämme. Anokaa taivaallisia. Jeesus sanoi, että kun te anotte taivaallisia, niin näiden taivaallisten ohessa teille annetaan se, mitä elämään ja jumalisuuteen sitten tarvitaan. Eli se järjestys on hyvin tärkeä asia. Ja kun me saamme Jumalan pyhän hengen kosketuksen elämäämme, kun meidän sisimpämme täytetään Jumalan läsnäololla, joka on yhtä kuin Jumalan sana, pyhän hengen voima ja voitelu, niin sitten on jotenkin niin ihanaa saada Jumalalta tähän ajalliseenkin elämään tarvittavia asioita. Ja sitten tulee se kiitos ja ylistys, joka nousee Jumalan puoleen, kun me olemme näin päin toimineet. Ja toinen asia on se, että
pyydetään kuningas Salomon tavoin kuuliaista sydäntä Jumalalta. Kuunnella Jumalan ääntä. Kuunnella Jumalan johdatusta elämässämme. Kuunnella, miten Jumala haluaa kuljettaa meitä. Kuinka Jumala haluaa alkamaansa työtä meissä viedä eteenpäin. Kuinka Jumalan sanan ihmeelliset, valtavat lupaukset ovat voimassa. Ja ei etsitä ihmeitä, tunnustekoja, vaan etsitään Kristusta. Ja sitten tunnusteot seuraavat Jumalan sanaa. Eikö ole ihmeellinen tämä uskon elämä? Eikö kannata kilvoitella ihan loppuun saakka? Halleluja. Nyt me rukoilemme. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. On se valtavaa. Ylistetään Herraa ja kiitetään ja palvotaan. Ja vaikka sinun elämäsi olosuhteet olisivat nyt mitkä tahansa, niin avaa sydämesi kiitokseen. Ja ano Jumalalta tätä Kristuksen sovitustyön tietoisuutta ja voimaa elämääsi rohkeasti. Pelotta, ja niin sitten saat kokea myöskin tätä armoa ja voimaa. Onko täällä kiitosaiheita, kuinka monta? Miten teillä nyt näin paljon, että kiitosaiheita voi olla? Teillähän on mennyt sitten hengellisesti hyvin. Amen. No sitten rukousaiheet. Niitä on paljon. No en nyt voi kysyä, että miten teillä nyt näin paljon voi olla rukousaiheita, mutta kuitenkin Jumala kuulee meitä. Ja muista se, että vaikka sinä olisit nyt ollut ei-vastauksen äärellä viime aikoina, niin Jumala seuraa sinun elämääsi. Jeesus tietää sinun tämänhetkisen tilanteesi paremmin kuin sinä itse tiedät. Ja vaikka sinulla olisi tämä odotusvastaus, niin odotusvaihe, niin pyydä Jumalalta. Se on hyvin raamatullista se, että me pyydämme Jumalalta odottamisen lahjaa, odottamisen armoa. Ja sitten täällä tietysti on niitä minun lisäkseni, jotka ovat saaneet viime aikoina kyllä vastauksen Jumalalta. Halleluja. Noustaan ylös ja ylistetään Herraa. Kun näitä rukousaiheita on, niin useasti teen sillä tavalla, että kehoitan ihmisiä rukoilemaan siinä paikallaan itse tämän rukousaiheen puolesta. Ja kerro Raamatun kehotuksen mukaan, Raamattu sanoo Filippiläiskirjeessä, että me voimme kaikki murheemme kiitoksen kanssa Jumalalle Jeesuksen nimessä tehdä tiettäväksi. Ja sitten Raamattu sanoo, että Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, tämän rukouksen jälkeen on varjeleva meidän sydämemme ja ajatuksemme Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tiedättekö, kun täällä on nyt seurakunta koolla, niin sitten tämä, kun sinä rukoilet, niin seurakunta siunaa sinua tässä hengessä nyt, tämän loppurukouksen aikana. Meidän ei tarvitse tietää sinun asioitasi välttämättä, kun Jumala ne tietää. Mutta seurakunta, kun rukoilee, niin käy Danielin aikana, että Jumalan sana lähtee parantavana voimana liikkeelle. Halleluja. Ja koskettaa ja antaa sen varmuuden sinulle, että Jumala on juuri nyt kuullut sinun rukouksesi. Ja kuule, kun sinä tiedät sen nyt, että Jumala on kuullut sinun rukouksesi ja kuulee sinun rukouksesi, se antaa valtavan rauhan sinun sisimpääsi, eikö totta? Nyt minun ei tarvitse huolehtia. Nyt minun ei tarvitse panikoida tämän asian kanssa. Se on kaikki valtiaan, luojan ja Jumalan, sovittajan tiedossa. Ja hänellä on aikataulu. Kuinka hän vastaa, milloinka hän vastaa ja miten hän vastaa. Ja tämä on se syvä rauha kuin virta, joka valtaa sinun elämäsi. Eli nyt aloitetaan se rukoileminen omien asioiden puolesta. Ollaan tässä ihan minuutti pari hiljaa ja rukoillaan.